tuokiokuva suomalaisen politiikan huipulta. Pääministeri Marinin vasemmistohallituksen johtoviisikko saapuu Säätytalon portaille kehumaan juuri päättämäänsä budjettiriihtä. Joku toimittaja kysyy pääministeriltä, että mikä se on nyt se alijäämä. Niin pääministeri sanoi, että juu, meillä valtiovarainministeri Vanhanen tuntee nämä yksityiskohdat. Sen jälkeen hän tosin arvelee, että se olisi ollut 10,7 miljardia euroa. Ministeri Saarikko muistaa paremmin tämän luvun, koska se on sama kuin Kepun tämänhetkinen kannatus. Kun tätä valtavaa velanottoa on arvosteltu, niin muun muassa dosentti Heikkinen Politiikkaradiossa kysyi, että no pitäisikö sitten jättää rokotteet hankkimatta ja ihmiset testaamatta? No ei tietystikään, huono argumentti. Mutta kun siellä on yli 60 miljardia, 60 000 miljoonaa muuta menoa valtiolle ensi vuodelle, niin eikö mistään olisi voinut pikkasen vähän ottaakin, kun näin paljon laitetaan lisää? Voi kysyä, kuinka monta tuntia, minuuttia tai edes sekuntia Marinin vasemmistohallitus käytti sen miettimiseen, että kun tärkeisiin testaamisiin, rokotteisiin ja muihin joudutaan laittaa lisää rahaa, niin mistä vähemmän tärkeästä voitaisiin ottaa pikkasen rahaa pois? Suuri ongelma on se, että hallituksella ei ole mitään näkemystä siitä, miten tämä velka hoidetaan vakaaksi. Eli 10 vuoden päästä ei pitäisi enää ottaa lisää velkaa hallituksen mukaan, mutta se ei esitä keinoja, miten tähän päästään. No, keinona olisi tietenkin riittävät talouskasvua ja työllisyyttä, eli tulopuolta tukevat ratkaisut, mutta niihin hallituksella ei ole poliittista valmiutta. Se nähtiin nyt, kun hallituksen piti päättää 30 000 uudesta työllisestä. Alun perin vaalikauden loppuun mennessä, mutta nyt edes vuosikymmenen loppuun mennessä. Eli rima asetettiin jo alemmaksi, mutta siitäkin mentiin ali, niin kuin Sanni Grahn-Laasonen on sanonut. Ei tullut 30 000, tuli eri tavoin arvioiden semmoinen 14 000-16 000, jos sitäkään. On siellä hyviäkin päätöksiä. Tämä aktiivimalli 2 on hyvä ja lisätyövoimavirkailijat on hyvä. Varhaiskasvatusmaksujen alentaminen on hyvä. Mutta kun hallitus on laskenut tälle aktiivimalli 2 noin 10 000 työllistä, niin miksi nämä samat puolueet, vasemmisto, esti sen toteuttamisen 2 vuotta sitten? Jos eivät olisi estäneet, niin meillä olisi nyt 10 000 enemmän työllistä, noin. No nyt ne sanoo, että ei tämä ole sama kuin se hallituksen edellisen aktiivimalli 2. No kyllä on. Joka ei sitä näe, niin pitää olla joko sokee, tai demari, tai vassari. Ei muuta. Moi.